No molskis ja loiskis. Suunnittelen tässä melontaretkeä tuonne Nurmeksen pohjoisosiin Autiojärvelle. Reippaan kilometrin verran tuosta Heidenportin kansallispuistosta etelään. Täytyy katsoa nyt, että miltä se järvi kesällä näyttää. Siellä on pari mielenkiintoista paikkaa. Kalmosaari, joka on merkitty tuonne, tai siitä on merkintä tuolla maastokartassa myöskin. Ja sitten tuota Autiojokea etelään päin ja sieltä pääsee sitten pienempään jokeen tuohon naapurijärvelle, Kivijärvelle, tuonne. Eikö tää on Suojärvi. Suojärvi ja sen pohjoispäässä on tuo Itkukivi. Ja katsotaan pääseekö sinne tuota Suojokea pitkin. Tai tuo mikään joki varmaan ole, mutta tuota ehkä puro. Se tilannehan nähdään paikan päällä ja tarkoitus on etsiä sopiva leiripaikka tuosta järveltä ja sitten siitä jatkaa tutkimusmatkaa tuonne joelle. Siinä. Tässä on tää pohja jäykkä. Se on tuota samalla periaatteella kuin suplaudan pohja. Suplautainen ja sama juttu. Niin se tulee äärimmäisen jäykkä. Voi vaikka koskia laskea. Rinko ei muuta. Vaihdanpa semmoset kengät jalkaan, että kärsii kastu, mennä astua veteen. Oikeeta tuonne. Pois. Pärsää suti. Paarma siinä. Hyppilähtää vielä. Täällä on sitten teltta ja muut vehkeet. Kaikki leiriytymisvarusteet. Nyt tuota on tilanne varmaan näin, että katselen tuolta sopivan leiripaikan ja sitten lähden varsinaista tehtävää suorittamaan. Noin. Ja nyt leiripaikka tästä tuohon, ehkä tuonne saareen, niin on vähemmän noita
parmoja ja muita itikoita. Mutta ajumme oli mahdottoman paljon tuossa metän reunassa. Koko ajan pukkas pahan parmoa. Ja juttuhan on niin kuin ennen sanottiin, vanha kansa sanoi, että jos tulee hyvä hyttysvuosi, niin tulee hyvä leipävuosi sama. Se piti paikka. Joo, kun on paljon hyttysiä, niin ne suorittaa nämä ötökät sitä pölytystä ja sen takia tulee se hyvä leipä. Ei tämä kajakki kuormaa pelkää, että tässä on hirmuinen kantavuus. Mulla on nyt nämä kaikki leirivarusteet tässä, nehän vie tilavuutta tästä. No teltta ja makuupussi, patsat, kaikki ne. Ei ole mitään vaelluskamaa, vaan ne on vähän raskaampaa tavaraa, kun ajattelin, että tällähän ne voi kulettaa tuonne leiriin lyhyen matkan. Otin semmoisen motoristitelta, joka nyt painaa pari kiloa enemmän kuin normaalia. Sehän viekin tässä vähän tilaa enemmän. Tuossa oikealla puolella olisi kyllä hyvä leiripaikka. Sen näköinen niemi vai onko tuo saari? Katsotaan, tuossa on tuommoinen pieni luoto. Karikko, sitten vähän isompi saari. Tuo on Kalmasaari tuossa. Se on muista paikkoja. Se on vanha ortodoksinen kalmista. Tuossahan se on. Leiripaikka, tuo niemi. Tämä Autiojärvi, niin olisiko tuo Autioniemi? Siinä kallion päällä on hyvä köllötä. Tuohon Kalmasaareen nyt ei viitti mennä autorauhaa häiritsemään. Tuohon varmaan häiritty ennen minuakin sitten joku. Se on niin vanha tapaus tuo, että se on jotain 400 vuoden vanhoja juttuja. Niin onhan siinä nyt 4 sukupolvea hakannut puita. Tässä on nyt joku puitten ikä tällä hetkellä 50 vuotta. Tämä on kyllä hulppeen yksityinen saari oli siinä, kun olisi teltalle paikkamatku. Ei ole. Eikä sellaisia puita riippumaton saisi. Ei mulla riipparia ole kyllä mukanakaan. Tartutaan härkää sarvista ja mennään tuonne Autioniemeen. Siinä on kallioinen tasainen paikka. Ja nyt parempaa leiripaikkaa ei varmaan olekaan tällä järvellä. Se kolahti siihen. Kastumatta ranta. Kameralaukun kun pudota vielä tuohon veteen. Sitten täydellinen päivä.
Tuleeko siinä ensimmäinen kosken laskuna? Onkohan se niin, mutta joo. Nyt kävi kalan pinnassa. No tietenkin harjus. Mä en enää mennä harjuksia. No nyt se ajettiin kimeelle. Päävirta menee. Mistä vasta? Ei tää kyllä mikään harjusikin. Se on ihan varma. Morjesta pöytään seuraajat. Nyt täytyy kertoa tämä retken teema, kun ollaan tässä vaiheessa. Niin täällähän voi kalastaa, mutta meininkinä oli, että katselen näitä muinaismuistoja, mitä kartta on merkitty tänne tälle seuralle. Ja täällähän on tuo Autiojärvi, mistä lähdin. Niin siinä on se Kalmosaari, joka on vanha ortodoksinen kalmisto. Ja sitten täällä Autiojoelta nyt, niin kuin missä olen täällä järvestä alaspäin, niin täällä lähtee tuonne Suojoki, joka menee Suojärvelle ja Suojärveen, joo. Siellä on sitten merkitty karttaan itkukivi. Ja nyt meininkinä oli, että käyn pyrkimässä sinne itkukivelle Suojokea pitkin, mutta mä luulen, että se on sellainen joki, että sinne ei ole menemistä, että ei, se on niin kapea. Katsotaan, että onko pienintäkään toivoa. Olisi pitänyt 3 viikkoa sitten tulla tänne. Nyt on nimittäin juhannusviikko ja silloin tulvavesien aikaa, niin tänne varmasti olisi päässyt. Katsotaan, että vajaa parimetrinen oja tuossa, niin mitä tapahtuu? Jos näyttää kovin ahtaalle, niin täytyy ottaa pakilla takaisin. Se onkin hauskaa puuhaa, jos pääsee perille asti. Aivan mahtavaa juttu. Siinä olisi muistaakseni noin vajaa kilometrin matka. Katsotaan. Olen taku varma, että näissä ojissa uiskentelee hauki. Nämä on mahtavia hauen kutupaikkoja tällaiset. Nyt taitaa tulla toppi tähän menemään. Joo, täytyy tehdä seikkailuretki erikseen, kun tässä nyt joutuisi jalkautumaan ja se tuossa 30 metrin päässä näyttää olevan ihan sama juttu. Tämä on niinku suo-oja eikä suo-joki. Jos itkukivellä meinaa käydä, niin se on nyt mentävä sitten patikka hommina ja se on ihan eri reissu. Tämä on vielä hauen tältä nappaa. Iltahauen, kun jäi makkarat kokonaan pois. Nyt se on se hauen varas koko tämä ruokailu.
Pannaanpas täältä tuommoinen kelluva vaappu tuohon vavan nokkaan ja katsotaan mitä tapahtuu, kun vähän samanen alta mä eteen. Viehän pois vedestä, kun tulee tuo kapea kasvillisuutta on niin valtava. Siinä on vanha majavan pato tässä. Tämä on varmaan joku käynyt purkamassa. Yhtenä keväänä hiihtelin täällä ja näin sitten verijäljet tuolla hangella ja lähdin seuraamaan niitä, niin siinä oli kyllä miehenkin jäljellä. Ajattelin, että onko mies taittanut jalkansa ja vuotaan verta nyt, niin oli täällä käynyt majavan ampumassa. Sen jälkeen täällä ei ole majavia nähty. Siinä on näköjään tulipaikka, mutta mulla ei ole makkara mukaan, että varmaankaan, niin täytyy ottaa välipalaa ja lähteä kalastamaan tuohon ja ottaa iltakalat. Tällä kelillä ei tulta luontoon voi tehdä, niin tehdäänpä nyt rangia tulee. Tuli. Ja kahvipannu jäi pois tuosta rangia pussista, niin me keitetään kattilalla kahvi. Onnistuu vaan ennen. Noin. Ootellaan.
painettu aamiaisen ja yhden suklaapatukan voima. Kello on nyt 5 iltapäivällä. Jos tästä maistelee, niin tulee semmonen puolihaveli olla. No parmat siinä. Toi yks parma tykkää minusta niin kovin, että ei hetken rauhaa. Tässä on nyt se Kalmosaari, josta oli puhetta päivällä. Se on vanha ortodoksinen hautausmaa. Mutta siinä pitää mennä aika paljon taaksepäin ennen kuin ollaan niin kuin oikeasti haudattu tuonne ketään. Silloin 1650-luvulla, kun Suomi siirtyi Ruotsin vallan alaisuuteen, niin tänne alkoi Etelä-Karjalasta muuttamaan porukka, asukkaita tänne pohjoiseen. Tämä on Pohjois-Karjala ja Nurmesta. Niin siellä tuli oikein kylä tuohon Sivakkavaaraan, joka on tuossa aika lähellä. Siellä on nykyäänkin Sivakka-niminen talo. Ja se, että mitä varten saareen haudataan, niin saareen hautaaminen on vanha ortodoksinen perinne. Mä luulen kyllä, että siinä on ollut käytännöllisempi syy, mitä varten on haudattu tuohon. Niin mä oon haluttu panna villiä eläimiltä hautapaikat suojaan, koska ahmat ja muut pedot alkaa kaivamaan maata, jos tuota siellä lihaa haisee. Nyt on semmonen paikka, että hauvet hyppii silmille. Katsotaan, tarttuuko uistimeen mitään. Pitäisi olla joku peruke tossa. Auki puree tuon siinan poikki. No nyt kiven väliin jäikin. Mutta tuossa järven puolella ei yhtään auki syönyt, vaikka siinä polskahteli niitä selän takana. Pikku ahventa tuli, mä jätin ne menemään. Oi oi, nyt tuli tullut. Nyt. Nyt. Arvasinhan mä. Täällä se on auki, että ruoka pelasi. Oi perkeli, nyt pääsi karkuun. Täytyypä varautua nyt tuolla. Tää olisi aivan niin löytäjä. Joku on tämmönen. Luisa vapaa tämä.
Ei näillä osalla vapaalla pitäisi lähteä meitä. Nyt on taas. Nyt on kiinni. Nyt on tammukka vapoja. Lapin puroja. Nyt pitää ottaa tää kotiin. On iso kala. Nyt on iso kala. Tule. Älä hyppää ilman. Joku lauta viekään. Ui, ai. Se on joku vasotne. Tulee siellä. Rosaa sitten. Koko illa saa. Ilta tapellaan. Tuohon tänne. No nyt, kato. Näkee haavilla. Haluat tuo. Toivotaan, että on taimen. Hyvin on kiinni kyllä, mutta katso vielä kato. Mitä? No joo, tästä saadaan tuota iltakalaa. Toi, jos mä saan pienemmän, niin tää on pienemmän. No arvasinhan mä, että joku lauta täällähän ne on kalat tossa, eikä tulla järvellä. Otin tähän lekan matka. Ai, sillä lailla. Hyvä juttu, kun tämmöllä miekalla täällä kumiveneessä paukuttaa menemään, niin lyöt harhaa ja tuohon rusata tuohon ponttuun. Mä sanoisin, että täytyy ottaa vielä toinen kanssa. Eikö se oli kolmas? Hirveitä haukia täällä. Ammi. Joo. Oh, hirveitä haukia. No niin. Olipa hyvin kiinni sitten loppupäässä. Taas verestä. Tämä on toinen mahdollisuus, kun tehdään punttaan ei reikä. Karkuutetaan on. On siinä koko ajukalalta, että hirveä kanalissa. Vaivan tämän peluksi, ei se sieltä hyppää mihinkään.
Ihan niin kuin ahve olisi. Joo, ahvehän se on. Tällainen lihava pikku ahve. Meillä onpa tuohon majavan padollinen saadaan siihen. Kajakki tuohon patoon kiinni. Hyvä heitto. Nyt minä sanoin, että on semmonen paikka, että jos ei tässä hauki asu, niin en asu minäkään. Katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Nyt on. Nyt on ahve. Olisi karkki. Tää on tyypillinen ahven paikka, tämmönen majava tehnyt tuohon patoon, jos on osittain purettu poikki, niin tää on niinku ahven murto, siinä toimii. Täs varmaan hyvä onkin. Nyt ahven tarvii kyllä. Nyt mä luulen, että tässä on se kalapaikka. Haukipaikka tässä. Tämä on nätti heitto. Katsotaan mihin meni. Meni sinne mihin pitikin. No nyt. Ne on ahvenia, joo. Ahvenia. Ahven kävi kokeilemassa. Mahtuuko viehe suuhun. Tuli pikku ahven. Oi, nyt jukolauta heti otti hauki, kun viehe putos veteen. No, tämähän on kiltti hauki, kun tulee tähän kanatin viehen. Olisi siitä vielä innostaa. Vähän vaan karkaa. Jo aika jytky tämä on tämäkin. Ei oo. Ponttoni reikä toivon mukaan ei. Älä puukko lipsaa. Noin. Siitä nämä. Näin. Poispäin, nyt on jo niin nälkä, että näkö menee. Minä aurinko paistaa silmiin, mutta on mulla aurinko. On nyt kyllä niin hieno ilma vielä. Ilta myöhään ja aurinko paistaa korkealle ja on lämmin. Yli 20 lämmin. No sehän oli hyvä, että tuli tuosta yksi perhekala ja sitten yksi illalliskala. Ja siitä sitten ketterästi rantaa. Thank you.
oli pikkukala, joka meni. Pikkukala meni. Tuli katsoa, että mitä minä teen. Leikästi vaakumoita tuonne kylmälaukkuun pohjalle. Niin nalkat näkee, katsotaan nää filajalikkaa. Ja siinä. Täytyy ottaa vähän karkeammalla kädellä. Kannan päällä leikkaaminen tulee pöytään reikään. Joo, näissä on suurimmat ruodot otettu, mutta niitä yhäräruotoja ei otettu. Näin pienestä kalastelevat niitä perkaan. Kello on siinä 10:30 paikkeilla illalla nyt. Aurinko siellä on vielä horisontin päällä näkyvissä. Hyttyset syö, mutta ei se haittaa. Kaiken kaikkiaan hyvä päivä tänään. Hyvä ilma sattui ja sitten vielä kiva melontareitti. Kun nyt tuonne Suojärvelle en päässyt sitä puroa pitkin. Se oli kasvanut umpeen ja on niin vähän vetinen. Mut kiva oli sinnekin yrittää, että olisi kattonut sitä itkukiveä, joka on karttaan merkitty. Ja oikein Google Earthissäkin näkyy merkintä siitä Suojärven itkukivestä. No ei siinä mitään, mutta kivaa reittiä taas sieltä takaisin. Ja sitten tässä illan mittaan vielä parita. Harjukset, ei kun hauet. Hauet, harjukset tuota niin. Ja yhden sain sitten tuossa nälkään. Nyt ei muuta kuin nukkumaan ja aamua odottamaan. Taitaa olla aamu jo. Yhtäkkiä kello tulikin 7 nyt, kun täytyy pukata. Tai mikäs kiire tässä nyt, ihan enää mihinkään. Joo, kotimatkalla. Huomenta. Miltä näyttää? Aivan sika hyvä keliä täällä on, joo. Käki jaksaa kukkua tuolla vaan. Paikka tuolta kuulostaa. Noin ja nyt se kukkuu tuolta. Jos korvat ei valehtu, niin siellä se on.
tälle päivälle lupas epävakaista keliä, mutta ei tää nyt pahalle näytä tässä vaiheessa. Oikeastaan hemmetin hyvä, että ei ole sellainen paahtava helle niin kuin eilen. Aika ajoittain. Kun meni tuonne Tyynäen paikkaan, mihin ei oikein tuuli käy, niin oli kyllä todella kuuma. Kahvipannu jäi retkeltä pois, kun en tarkistanut tavaroita ennen lähtöä, niin nostin vaan pakkauksen kyytiin, niin olikin ilman pannua. Mutta ei saa haittaa, kun kattilassa kiehui ja melkein yhtä kivasti tulisi. Hetkinen. Kinkkua on ja juustoa on ja korvapuustit pääsi taas loppumaan. Sitä minä pidän ihmeenä. Ihme juttu, että loppu korvapuustit. Pidin ihan turhana keksintönä tällaista retkituolia ja retkipöytää, mutta mikäs sen mukavempaa. Tämmöisenä kanoottiretkellä ne ei vie paljon tilaa. Ja onpa eri mukava leirissä toimia sitten näiden vehkettäkään. Ihan niin kuin nojatuolissa ja välillä niin kuin kiikkutuolissa.